Niin tässä on esimerkki tämmöisestä. Tää on nyt sellainen yksi mittari juttu. Elikkä kaksipuolinen piirilevy. Ja tää on tosiaan ensiksi jyrsitty muotoon ja porattu kaikki komponenttien reijät. Ja sit vasta valotettu ja syövytetty. Ja nää on onnistunut kyllä hyvin. Tosi työläs tehdä kuitenkin kaikkineensa, mutta onnistuu. Tässä on vähän samaa projektia, mutta tää on yksipuolinen. Tää on prototyyppi juttu. Ja tämä on tehty kans sillä tavalla, että se on ensiksi jyrsitty muotoon ja porattu ja sitten vasta syövytetty. Valotettu ja syövytetty. Se on tavallaan helpompi tehdä niin päin, kuin että jos koneella parantaisi reijät syövytettyyn levyyn, niin se on vähän hankalampi kohdistaa. Mutta tämä, mitä tehdään nyt tänään, niin tämä on tarkoitus tehdä ihan käsityönä, eli porataan käsi ja se jää tämmöiseksi puolikkaaksi eurokortiksi. Niin, tämä mä poraan nyt käsi. Eli tässä meillä olisi nyt lasilla tämä alapuolen kalvo. Se laitetaan lasiin kiinni. Tai mä laitan. Tähän on varmaan miljoona eri tapaa, mutta mä teen nyt tällä kertaa näin. Se tulee siihen. Sitten tämä kalvo tulee näin päin. Eipäs tuu kuin näin päin. Tulee se näin päin. Tässä ruvetaan kohta kaipaamaan sitä valopöytää. Tuolta pieni soiru pois. Eli tämä nyt laitetaan sitten vain yhdestä päästä kiinni tonne. Tässähän tulee pieni vääristymä tähän kohdistukseen, kun nyt teipataan yhdestä päästä kiinni nämä kalvot ja sitten kun laitetaan 1,5 mm paksu piirilevy väliin, niin siihen tulee pieni mutka tuohon kalvoon ja ne menee sitten vähän eri kohtaan, mutta se nyt ei ole tällaisella levyllä niin iso juttu. Kun tämä nyt ei ole mikään maailman tarkin homma. Nyt ollaan lähellä sitä. Eli nyt kun se on täältä jonkinmoisella teipin pätkällä laitettu kiinni, niin se kohdistus pitäisi pysyä siinä ihan riittävän hyvin, kun se otetaan tästä vaan irti näin ja laitetaan levynpala väliin. Joo. Tarra pois molemmin puolin. Tämä levyn kohdistus tähän nyt. No, tämä on suht helppoa, kun tuolla on tuo maataso näkyy tuolta, niin kulmat kohdakkaan ja täältä katsotaan sitten suunnilleen keskelle. Se on tässä pikkusen pienempi tuo maataso kuin mitä tämä kortti on. Se on ehkä siinä suunnilleen. Sitten pitäisi laittaa tämä tähän päälle. Sitten laitetaan lasi. Sehän ei tässä huonevalaistuksessa niin kovin hätäisesti ala valottumaan, ettei tässä ole mitään hätää. Mutta ei tietysti turhaa kannata aikailla. Sitten vaikka pöydän reunaan
vasten ja pistää noin paljon teippiä. Suht tiukalle. Katso. Oho. Oho. Aika hyvä on siellä. Toiselle puolelle palateippiä kansia. Ihan lähde kävelemään, jos vähän tökkää johonkin kohtaan. No niin, meillä on tällainen paketti. Ja se levy pysyy siellä välissä. Laitetaan vaikka paperi tohon noin. Ja pitäisikö laittaa kuitenkin tuo... No ei tällä varmaan väliä, kummanko puolen tekee ensin, mutta... Toi eka tonne. Valo käyntiin ja... Sitten odotetaan. Elikkä syövytysaineen lämmityslaitteena olen varmaan 10 vuotta käyttänyt tätä samaa kahvinkeitintä. Tää on ihan hyvä. Vähän hassu, mutta ei se nyt haittaa. Toimii ihan hyvin tässä käytössä. Vanha meli. Tästä on otettu vesisäiliöjutut pois, ettei sitä kukaan käytä kahvinkeittimenä, vaikka eipä sillä nyt niin väliä ole kuin tätä levyä, vaan siinä käytetään. Siihen keitinlasi. Sitten mulla on kahdessa pullossa natriumpersulfaattia, joka on ollut kyllä. Tätä on jo käytetty aika paljon, mutta tää ei ole kovin vanhaa. Tää toimii ihan kivasti. Tää on jonkin verran sinistä jo. Mutta kyllä tällä pitäisi vielä yksi levy syntyä. Virta päälle. Ja ennen käytettiin sitä... Mitä se oli? Ferrikloridia, mutta se on kyllä aika satkusta ainetta tähän verrattuna. Näiden kanssa tosiaan suojalasit tietysti on hyvä olla ja suojakäsineetkin kannattaa laittaa. No niin. Ensimmäinen puoli olisi valmis ja otetaan levy pois uunista ja toisinpäin ja takas uuniin ja 5 minuuttia sama touhu. Tosiaan tossa tommonen litranen keitinlasi. Niin. Se soveltuu tämmöisille pienille korteille ihan hyvin. Mutta esimerkiksi eurokortti kokonaisena ei mahdu tuonne ihan. Se ei ole ihan riittävän korkea. Niin silloin joutuu käyttää jotain laakeita asti, jos kokonaisia eurokortteja tekee. Mutta useinhan ne mitä mäkin teen, niin on tällaisia puolikkaita tai pienempiä. Niin. Siinä käytös tuo systeemi on ihan hyvä. Ja sen saa hyvin lämpöiseksi tässä, niin se on tehokasta ainetta, vaikka se olisi vähän jo enemmän käytettyäkin. No niin. Aika tuli täyteen. Sitten vaan kokeillaan kehittää levy ja katsotaan, mitä tapahtuu. Tapahtuuko mitä? On paketti auki. Ja mun
muistetaan kehittää sen, kun heitetään se tonne kahvipannuun. No niin, kyllä tänne jotakin tulee. Tää on nyt vähän tällaista tämä kuvaaminen, kun en ole tällaisia videoita oikeastaan tehnyt. Tää on joitakin tehnyt, mutta ei niitä ole tullut ikinä julkaistua. Niin, ei ole nyt vielä oikein kokemusta tähän. Tämmöisten videoiden tekemiseen, no kamerat saattaa välillä osoittaa vähän vikasuuntaa, mutta koitetaan nyt pärjätä kuitenkin. Kyllä tästä tulee. Tämähän näyttää tähän asti ainakin vielä ihan hyvältä. Kyllä se olisi aika hyvä. Aika hyvä on. Sitten vaan huudellaan vesiastiassa. No tässä litran mitassa vettä. Ei sitä sen kummemmin tarvitse huuhdella. Tämähän onnistui aika hyvin. Sellainen se on. Siinä on maatasapuoli, eli siis takapuoli. Ja tuossa on komponenttipuoli. Nyt siihen pitäisi laittaa semmonen henkseli, millä se saadaan tonne. Pysymään tuolla. Mä oon näitä nyt tehnyt tällä lailla. Hyvin simppeli juttu. Tällainen kytkentälanka. Langasta tehdään tällainen simppeli lenkki. Sitten se laitetaan tuolta kulmasta. Noin. Täältä kulmasta. Tää on hyvä, kun tässä on tää maataso tässä kulmassa, niin tuo ei häiritty tuo lanka sitä, kun se ei kumminkaan. Sen ei kumminkaan kuulu syöpyä, niin paitsi nyt tältä etupuolta tietysti, mutta ei se nyt haittaa, jos siihen pieni jälki jää tosta tuohon langan kohtaan. Ei se välttämättä jää. Noin, nyt se voidaan laskea sitten tonne. Syövytysaineeseen. Se ei haittaa, vaikka se on märkä. Sehän on veteen laimennettu tämä syövytysainekin. Tuo on varmaan kans suht hidasta, kun se on aika paljon käytettyä tuo syövytysaine jo. Ja suojalasit on tosiaan hyvä olla tässä ja edes yksi suojahanska, niin voi ottaa kiinni jostain missä on tuota ainetta, ilman että se joutuu iholle. Näyttää vähän siltä, että tämä nyt joudutaan julistamaan valmiiksi tällaisenään. Täällä on muutama kohta, mikä jää tuonne, mutta niillä nyt ei näköjään voi mitään. Tässä nyt on ne vesikippoja kahvikeittimestä virta pois. Se saa jäähtyä tuossa. Tässä olisi nyt sitten komponenttipuoli. Ja sitten maatasapuoli on tämän näköinen.
Ja nyt yhtäkkiä valovasti tuossa kattelin, niin kyllä siellä on niinku kontaktit on samoilla kohdilla, että kyllä se varmaan ihan käyttökelpoinen levy on, jos ei vaan ole mitään suunnitteluvirheitä tapahtunut. Levy on saatu tehtyä ja nyt se pitäisi sitten porata ja sit voi kasata komponentit siihen kiinni ja katsoa mitä sitten tapahtuu. Ehkä mä teen tästä toisenkin videon. Tai kolmanne. Montako tästä nyt tulee tähän mennessä? No kumminkin. Katsotaan sitten jos jollain videolla, että toimiiko tää? Ei sitä tiedä. Kiitoksia kun kattelit. Palataan asiaan.